Hei, tässä sinulle ohje, miten otat käyttöön Taksari Driver-sovelluksen. Ensimmäisenä menet sovelluskauppaasi ja lataat sen sieltä. Siinä lukee Taksari Driver. Tämän sovelluksen lataat puhelimeesi. Se löytyy sekä Apple Storesta että Google Play-kaupasta. Taksari Driver on nyt ladattu. Se kysyy ensimmäisenä, haluatko, että sinulle lähetään ilmoituksia. Ilmoitukset täytyy sallia. Sen jälkeen kirjaudut. Käyttäjäehdot ja tietosuojaseloste. Hyväksytään, jatketaan. Sen jälkeen kysytään sinun puhelinnumeroasi. Tänne asetetaan oma henkilökohtainen puhelinnumero. Näin, numero on laitettu valmiiksi. Huomioi edessä +358 ja sen jälkeen syötät numeron ja jätät nollan pois. Numero on henkilökohtainen numerosi, jonka olet antanut meille täyttäessäsi e-lomakkeen. Sen jälkeen painat hyväksy. Nyt puhelimeesi tulee 4-numeroinen koodi tekstiviestillä. Seuraavaksi asetetaan 4-numeroinen koodi, mikä sinulle on tullut tekstiviestillä. Koodi on aina henkilökohtainen ja se tulee joka kerta erilainen. Hyväksytään. Lupa sijainnin käyttämiseen. Jatka. Saako Taksari Driver käyttää sijaintiasi? Salli käytettäessä. Saako Taksari Driver käyttää sijaintiasi myös silloin, kun et käytä appia? Käytä salli aina. Täällä kysytään liike- ja kuntoilutietoja. Salli sekin. Sen jälkeen valitset yrityksen. Ja hyväksyt. Tähän on tullut yrityksesi tiedot. Seuraavaksi valitaan ajoneuvo, millä lähdetään liikenteeseen. Otetaan APC 123. Ja hyväksytään. Nyt voit asettaa oman taksasi, millä lähdet ajamaan taksarin omia kyytejä. Ne on helppo asettaa. Voit sormella itse muuttaa tänne hintoja laittamalla vaikka 5 tänne eteen. Ja sen jälkeen painat. Näitä voi muuttaa kaikkia tästä tällä sormella liukumalla helposti. Sen jälkeen painat mistä tahansa ja täältä laitat tallenna ja aloita. Näin, Taksari Driver on valmiina vastaanottamaan tarjouksia. Asetat Taksari Driverin vapaaksi laittamalla tästä pallukasta näin, niin se muuttuu vihreäksi. Nyt tulee tarjouspyynnöt läpi. Kun esimerkiksi menet tauolle, voit käyttää varattutilaa täältä. Sinun ei tarvitse aina kirjautua järjestelmästä ulos. Voit tarpeen tullen muuttaa omaa hinnastoasi helposti menemällä oikealta alhaalta asetuksiin. Ja sen jälkeen muutat täältä hintoja miten haluat. Kun olet valmis, painat mistä tahansa ja sen jälkeen esimerkiksi vasemmasta alakulmasta pyynnöt nappulasta pääset takaisin tilaan. Kun kuljettaja vaihtuu, menet asetuksista ja sen jälkeen kirjaudut ulos ja olet taas
alkupisteessä, jossa laitetaan toisen kuljettajan oma henkilökohtainen numero ja kirjaudutaan sisään.